Hyvää huomenta, kaverit. Mä oon jostain syystä aivan älyttömän väsynyt. Mä oon myöhässä, mutta no en oo vielä, mut kohtaan. Mä oon menossa pelaa padeliin ja padelmatsi alkaa 4 minuutin päässä. Mä oon vielä kotona tai täällä jokikaru. Mä heräsin niinku 7 minuuttia sitten ja mä en tiedä miten mä oon näin väsynyt. Let's go to the Paddle Arena ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Toivottavasti teillä menee kaikki hyvin. Jatketaan Paddle Areenalla. Paddle Arena! Mä oon myöhässä. Yleensä se on aina Kalle, joka on myöhässä. Mut nyt tänään jostain syystä mä oon myöhässä. Ja tosi väsynyt. Morjens! Mä tarviin edelleen uudet kengät. Et jos siellä on joku kenkämies, hoida mulle kengät. Nyt mennään Ronnyn kanssa voittamaan taas. Nyt huomenta, Ronny. Ai, pahoittelut, että mä oon myöhässä. Nyt aletaan voittamaan. Ei siinä mitään, vaan YouTubeen. Tälle on aina aikaa. Teille on aina aikaa. Tää oli tämmönen hyvin selkeä 3-0 voitto. Me ollaan vaan niinku Ronin kanssa tosi hyviä padelpelaajia. Ylivoimaisia padelpelaajia ja näitä vastaan. Täysin ylivoimaisia pelaajia. Paska peli. Mut mulla on vieläkin maila rikki, niin sen takia ei pysty. Joo. Onks sulla jotain kommentteja? Ei muuta kuin haistakaa paska. Abbe on vihainen. Ai offroad monster. Käytti. Daily driven. Vi får veta sen elva. Sitten toimistolle editoimaan vähän, jonka jälkeen mun pitäisi mennä syömään kotiin peseytymään, koska mulla on valokuvaukset Helsingissä tänään iltapäivällä ja pitää vähän laittaa siistimmät vaatteet päälle ja näin pois päin. Back to the office. Mun pitää editoida tosi nopeasti, nyt mä en kerkeä kuvata mitään nyt tällä hetkellä, koska mun pitää, kuten mä mainitsin, niin mun pitää lähteä sinne Helsinkiin, ennen sitä pitää lataa auto, ennen sitä pitää syödä, ennen sitä pitää siistiä. Mun pitää editoida nyt, jatketaan ihan kohta. Ja tämän päivän YouTube-video renderoidaan ja se on kohta YouTubessa valmiina julkaisua varten sitten illalla. Mitäs Ronny? Sä olet keittänyt kahvia, kiitos, kiitos siitä. Kiitos erittäin paljon. Joku oli kysynyt, missä mä olen tavannut tämän herran tässä, niin mä lähetin hänelle tosi huonosti kirjoitetun sähköpostin. Mun piti kysyä, mä kysyin, että jos hän tarvii vähän valokuvia tai videoita ja tämmöstä. Ja mä lähetin sen saman sähköpostin aika monellekin, mutta Ronny oli ainut, joka vastasi. Ihan päin helvettiin kirjoitettu, puhelinnumeron oli laittanut väärin, sä olit yrittänyt soittaa, mutta se ei onnistunut, koska mä oon ei mennyt ihan hyvin, mutta kuitenkin meni ihan hyvin. Sitten mä tulin tänne, otin muutaman kuvan, ja siitä mä oon tavannut herra Ronny. Tosi harmi Ronnylle, mutta... Niin on. Hyvä esimerkki siitä, että miten kontaktoida. Se vähän niinku aisti mun tarpeen, että mitä se voisi olla, ja ehdotti konkreettisesti. Mä voisin tehdä sulle tän. Ja alkuun se ei maksanut mitään, hän tuli todistaa, että hän osaa. Mut sekin oli vaan, koska Gary Vaynerchuk, ei kukaan sano täällä missään nyt niinku... No nyt internetissä sanotaan, mut ei silloin, tiedätkö, koulussa ei kukaan sanonut, en mä tiennyt, että voi vaan lähettää sähköpostia. Mä olin jotain, tiedätkö, Nittonor Gamal, 19-vuotias. Mä olin 22-21. Se pitää olla tosi tarkennettu kohdenne. Sulla oli, se oli suht jopa pitkä, jossa se oli tosi tarkasti, se oli analysoinut, mitä tarvis tehdä, mitä sä voit tehdä ja mikä se hyöty siitä olisi. Sen mä muistan vieläkin. Joo, ja sit se, että kun mä tiesin kans, että Ronny saa tosi paljon. Mä tiesin, että tää Speedhookedille tulee paljon pyyntöjä ja tää niinku ois tosi monta ihmistä, jotka haluis kuvata täällä. Niin sit mä tiesin, että jos täällä on tosi monta muutakin, niin mun pitää joko tehdä se paljon halvemmalla, eli for free, tai sit mun pitää olla
tosi tosi paljon parempi siinä hommassa tai vaan kaikin puolin parempi tyyppi. Mitä mä niinku oon, mä oon paras tyyppi ikinä, mut niinku joo. Tiedätkö, miksi Abbe suuttuu padelissa meille niin paljon? Se suuttuu meille, koska jos me oltais oikeesti parempia Ronin kanssa, niin sit se ei häiritsi sitä. Mut kun me ollaan niin surkeita padelissa, niin siksi se häiritsee hän. Me ollaan kuulemma tosi paljon huonompia kuin te Ronin kanssa. Ehkä se on totta. Ehkä se on, mut jostain syystä Abbe ei osaa pelaa meitä vastaan. Eli siis me ollaan vaihdettu tätä meidän kirjanpitofirmaa ja meillä on tämmöset uudet systeemit. Pistettiin palkkaa meille eilen ja jostain syystä sieltä ei ole mennyt veroon. Ja nyt meidän pitäisi korjata sekin, koska verot pitää kuulemma maksaa. Vähän typerää, kun mä unohdin eilen, että mun pitää mennä Helsinkiin tänään. Ja nyt mä en ole ladannut eilen mun autoa, niin mun pitää ladata se tänään. Mutta kuten olen maininnut 500 000 kertaa, niin asenteesta kiinni. Meinas käydä huonosti. Mä en nähnyt noit tolppia tuolla. Joo, meinas asuu, mä näin. Joo. Joo, totta. Toi on vähän hassusti kyllä mun mielestä nyt, miten ne on laittanut noi. Tää on nyt vähän tämmöstä. Oot sä vaihtanut tätä knoppenia? No joo, kun mä möin niitä liikaa enemmän kuin mitä mulla oli niitä. Tiedätkö mitä? No. Tää on kaikista knopeista paras mun mielestä. Ei, toki on hyvä. Se hyvä. Tosi hyvä. Tää on tosi tosi hyvä. Tosi tosi hyvä. Mä olin siis silloin Italiassa kuvaamassa Steffi ja Riikan hääjuhlat ja siellä oli yksi vieras, joka oli niin tyytyväinen niihin kuviin, mitä mä olin ottanut, että nyt kun hän juhlistaa hänen 60, niin ne juhlistaa hänen 60-tisiä nyt tänään ja oli niin tyytyväinen niihin kuviin, että hän pyysi mua kuvaamaan niitäkin, joten sinne mä oon menossa nyt iltapäivän. Nyt syömään Porvoon parasta ruokaa. Kiitos! Moi moi! Morjens! Morjens hyn! Morjens! Morjens! Zipperit kodit! Mees! Moi! Kotielää. Tämä pieni maja tulee jossain kohtaa ensi vuoden aikana myyntiin. Eiks vaan? Toivottavasti. Nyt me kaverit tehdään semmonen juttu, että me spinnataan siihen, kun mä oon peseytynyt, pukeutunut ja matkalla Helsinkiin. No nyt ollaan niinku siistiydytty. Nyt mä otan kamerakamppeet ja sit mä lähden Helsingfors. Mut täällä on joku tämmönen. Morjens, vemmedy. Kuka sä oot? Kuka? Fajinti balka vemmedy. Mä toivotan teille vallan mukavaa työiloa ja me näemme taas luultavasti vasta huomenna. Ehkä jo tänään, mut mä veikkaan, että vasta huomenna. Hyvä kysymys. Editoi Hort. Kivoja juhlia sinulle. Muutama video sitten mä puhuin siitä, että olisi ihan kiva muuttaa Helsinkiin, mutta nyt mä oon tässä niinku viimeiset 15-20 minuuttia etsinyt parkkipaikkaa ja mä en löydä mistään tästä niinku lähellä. Se on niinku se suurin syy, miksi mä en varmaan ikinä muuta Helsinkiin, koska tää ei ole hyvä juttu. Mä luulen, että mä löysin parkkipaikan, mutta mä en tiedä, että saaks tähän jättää ja mä oon saanut yhden parkkisakon jo tänään, joten toinen ei olisi ehkä niin kiva. Tuli mieleen siitä, mitä me keskusteltiin Ronnen kanssa, että jos on joku semmonen firma tai henkilö, kelle haluaisitte tehdä töitä, niin ottakaa oikeesti yhteyttä. Laittakaa Instagramissa viestiä, laittakaa sähköpostia, soittakaa, mutta niinku tarjotkaa jotain konkreettista. Et niinku mun kohdalla se oli niin, mä tiesin, että Speedhookedilla oli jatkuva tarve valokuville ja videoille. Ja mä laitoin niinku viestiin, että mä tiedän, että teillä on tosi tosi monta niinku halukkaita. Mut mä voin tulla ilmatteeksi ottamaan tämmösen testiedän näyttämään, mihin mä pystyn. Tärkeintä on, että te tuutte toimeen ihmisten kanssa. Koska jos te tuutte toimeen henkilön kanssa, niin se on hyvin hyvin paljon todennäköisempää, että ne ottaa just teiltä teidän palvelut, koska on tosi tosi monta valokuvaajaa, ketkä niinku oikeasti osaa tämän homman paremmin kuin minä, mutta me tultiin Ronnyn kanssa tosi tosi hyvin toimeen ihan niinku alusta lähtien, ja mulla oli vielä se, että mä tiesin, miten monta oikeasti haluaa tehdä töitä
heille. Joten mä tarjosin mun palveluita hyvin pitkälti niinku ilmatteeksi, todella pitkälle ajalle, koska mä tiesin, että mä tuun oppimaan aivan valtavasti heiltä, ja tää on tosi tosi hyvä referenssi. Ja jos on joku oikeesti semmonen asia, mitä te oikeesti haluatte tehdä, niin ei se tunnu pahalta tehdä ilmatteeksi. Se on niinku kuin harrastus. En mä saa jalkapallosta tai padelpelaamisesta rahaa, vaan mä haluan tehdä sitä. Ja yhtä paljon mä halusin kuvata Speedhookerille ja Ronille. Ja te ette voi häviä yhtään mitään. Mikä on niinku pahin, mitä voi tapahtua? Ne ei vastaa teille. No sit lähettäkää jollekin mulle. Ei se niinku... No. Mä menen nyt kuvaamaan. Mä jätän mikrofonin tänne, kun mä menen kuvaamaan. Mä en kuvaa yhtään mitään teille, tälle YouTube-videolle. Siellä mä otan vaan valokuvia. Jatketaan heti, kun mä pääsen sieltä. Eli teille muutaman sekunnin päästä, mulle niinku 3-4 tunnin päästä. Kolme tuntia, 1200 kuvaa myöhemmin ollaan taas autossa. Mun loppuu akku ihan kohta, mä oon ihan poikki. Valokuvaajan työ on yllättävän raskasta jostain syystä. Mut kuulkaasi hyvät ihmiset, mä en tiedä onks mulla tarpeeksi matskua tälle videolle. Jos ei oo, niin tästä tuli vähän lyhyempi video, mut mä oon aivan poikki. Mulla on akku kohta loppu, mulla on muistikortti kohta täynnä. Mä päätän tämän videon tähän nyt. Jos oot kattonut tähän asti, tuhannet kiitokset. Muista tykkää tästä videosta ja tilata mun kanavaa. Ei mulla muuta. Nähdään taas huomenna.